Joo, tää ei muista mitään. No, oliko siellä kaikki, vaikka mäkään ei ollut mukana? Ei, kun kaikki siellä vaan niin, jotka oli Tõesti väga hea, kindlasti tõusvaks ja soovitame maailmas. Nii Riigikogu, et siis see on ja ongi kell vaikselt jõudmas sinnamaale, et jätkame. At the stage because about 2 minutes we start our program on stage and we'll be with ensemble Horsemees.
Ikka Mari, Mari